Janne. Puppa, pupetski, piitsei, sokeri, sakari. Nooke, rönkkö. On. Nahkakengät. Naturalistaa. Pankkitilillä on aika paljonkin. Käteistä ei ole kyllä yhtään, valitettavasti. Perhettä ja kavereita ja musiikkia. Juoruilua. Niskahartia hierontaa. Semmonen aika hippihenkinen. Bissen. Voisi ottaa semmoisen syvä ihokuorinnan ja sitten vaikka nenä ja silmät ja huulet uusiksi. Haluan, että minut muistetaan miehenä, joka seisoi sanojensa takana. Aloittaa vinttiremontti. Se on aika hyvä tekee kyllä ruokaa, että vaikea sanoa mitä niistä oikeastaan olisi, mutta ehkä se on semmoinen joku sanotaan nyt vaikka, että pesto. Tällä kyljellä. Aika paha. Mun mielestä tyylikkään kotimainen junkkis. Sinisabotage. Soittakaa Jukka-poikaa. Olen tehnyt. En kerro. Se liittyy varmaan johonkin rahan ansaitsemiseen tai joidenkin poliitikkojen salamurhaamiseen. Tässä Bassoradion toimittaja, hei, olethan ajoissa. Kun minun omaa pientä sisäistä tilaa, niin yritettiin, sinne yritettiin tunkeutua ja minulle ei annettu rauhaa. Kun 6-vuotias oikutteli ja luuli olevansa maailman napa, niin koin myötä häpeää hänen puolestaan. Kuinka tietämätön hän vielä voi olla kaiken tämän edessä. 3 viikkoa sitten Malmin treenikämpällä. Sen jälkeen itken yleensä vaan onnesta. Ja kyseessä taisi olla joku hurmoshenkinen vitsailusessio. Se liittyy varmaan oivallukseen siitä, että tekemättä ei tule mitään aikaiseksi. Tehtävä. Ei mennä. Ha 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 ha